haluan nähdä sitä, kun se räjähtää, on pelottavaa. I don't like it. Mä en kato sinne päin, mä en pysty. No niin, ootte sitä valmiita seuraavaan posaukseen? Mä en ole valmis. No tota joo. Semmottista. Se on tällaista tältä erää ja me nähdään taas ensi videolla episodilla. Tältä erää se olisi. Moikka! Ihan kauhean makusta. Sulla on pureskella. No niin, pierryötä sä voit pureskella. Kehakkaa nyt pierryötä sä voit pureskella. Sillä on rakenne sillä pierryllä. Mä haluan kuulla sun